Mä menen tänne, mä menen pitää ääntä. Mikä on raama? Tiedät. Se on Eemi kuka ei tiedä mikä on ramppi. Mä sanoin, että Älä se mene pitää ääntä. eteen! Ui vittu tän kannustaa. Ilkku pommaa. No joo mä tiedän! Mä se vaan heitän Vittu. naatin. Otaaks sä nyt se vitun oikeen naatin käteen, vittu? Okei, kaikki vähän. Heitiks sä flashy ottanut? Ikkuna. Vittu. Ei, mitä? Siellä on 2 pihalla. Oh! Ikkuna ja... Timi... Tuo paska. Ei, mennään mitään. Pikovi. Ei. Ikkuna. Hyvä. Vittu hyvä. Vittu tää oli ace. Ei, niin. Oho. Ei ilma siellä.